sinne sitten. Juu. Elikkäs joo, 13. päivä, niin alkoi toi mirtazapiini masennuslääkitys. Siinä niinku iltasin siinä kuului ottaa sen siinä 8:30-9:00 aikaa. Ja ei se mulla nyt sillain niin on alkanut sillain väsyttää, vaikka se on väsyttävä lääke. Ainakaan siis sillain niin siinä illan aikana päinvastoin, niin sitä on aika virkeänä sitten. Sitä on nyt mennyt sitten nytten on jo niin on viimeinen pääsiäispäivä jo maanantaita eletään. Ja toivottavasti tämä masennus tästä nyt alkaisi pikkuhiljaa poistumaan tai auttaisi noin lääkkeet. Ei ne nyt vielä kai siinä nyt menee se, mitä siinä luki, 2-4 viikkoa jopa. Joo, tuommoinen ilma. Ei mulla mitään niinku ihmeellistä kuvattavaa taaskaan ole oikein. Mä oon lähinnä nyt kattelun noita toisten noita YouTube-videoita. Voisi alkaa syömään. Masentaa oikeesti vielä nää, kun nää... Siellä on alkoholittomat oluet, joo. Vaaleelaakeri siitä ei enää oikein se oikein tökki. Tota Finkbreuta, se on, toi on aika paha. Mitä niitä nyt samoja noita nyt aina toistamiseen? Tekisiköhän sitä... Ei sitä tänään jaksaisi, jos mä Meksikan parantus löytyy vaikka huomenna. Tää on muuten yllättävän hyvää tää lihaperunapannu. Tästä vaan ei oikein niin aina tahdon nälkä lähteä, mutta kyllä mä tuossa vähän aika sitten söin tuossa ja aamulla meni tietysti se kaurapuuro ja pari ruisleipää. Tää on kyllä hemmetin hyvää, että lihaperunapannu. Suosittelen maistamaan. Voisi muuten alkaa syömään tässä, mutta tässä kello olla. Se olla jo 20:05. Odotan jo huomista, että alkaisi se kunnon arkiperhana, että niin tylsää tää tämmönen näin. Skootterinkin pitäisi jotain osia vielä tilata siellä. En mä tiedä, onko siellä rullat, niin vähän kulahtanut tai hihina, en tiedä, kun se ei jaksa niinku vääntää sitten niinku ylämäkeä oikein kunnolla. Mutta puheet siitä, mä alan syömään. Se, vielä se että juttu, että ei tästä paljon tommoista, mitä tää olikaan, 350 grammaa, niin ei kovin paljon lautaselle heru tota ihmisille tarkoitettua ravintoa. Elikkä että siis jotenkin tuntuu, että kun jos ostais vaikka lihamakaronilaatikonkin, niin sekin on enemmän täyttävää kuin tää mössö. Että no joo. Mutta kokeilkaa ihmeessä tätä. Moni on varmaan tätä maistanutkin, mutta tää on kyllä pirun hyvä. Ei tässä muuta taaskaan. Tämä on turhaa kuvaamista, mutta on tavallaan suolakurkun viipale. Tämä on kyllä tämmöistä. Aika pöperyä. Mutta hyvää on. Joo. Voisi käydä niin jonkun pienen kävelylenkin tuossa illalla. En mä tänään pihalta, tai siis kämpiltä siirtynyt oikein mihinkään, kun noin lääkedosetit, nää on nyt niinku, tässä on juo maanantai vielä, tossa on toi justiin toi 30 milligramman toi mirtazapiini näkyy tossa toi tiidenpunainen tossa, niin sinne ottaa sen siinä puolisimmaissa, joo. Otan muutama kertynyt näitä lääkekippoja, näitä kun aina jaetaan, niin mä oon ne
jostain tai toisesta syystä mä oon ne kerännyt tohon noin. Aamulla sitten tietenkin monivitamiinia ja omega kolmosta ja sitten somakkia. Joo. Tää oli tätä 40. 40 niin somakkia, joo. Alkaa vaan, se tulee pienestäkin stressistä, että alkaa kauheasti tuo närästys. Ja varsinkin sitten, jos jotain tulisia tai rasvaisia ruokia, niin syö. Tupakkia ei tarvi näköjään. Okei, siellä on 4 askia. Tei tässä muutama alan syömään ja kai teillä on jonkinnäköisen pienen lenkin heitto. Siis voisi sanoa, että, niin että noita, mikä toi lihaperunapannu vai mikä nyt olikaan, niin niitä saisi niinku varmaan pari vetästyä ihan helposti kerrallaan. Ei siis enääkään ei lähtenyt millään. Semmoinen niinku 700 grammaa, kun sitä vetäisisi, niin ehkä voisi tulla semmoinen kylläinen olo, mutta kyllä toi on kyllä piru hyvä. Että mä en ole aikaisemmin joskus niin reilu viikko sitten ostin ekan kerran. Että niin ei ole ainakaan, en ole vielä kyllästynyt siihen, en ole kerennyt kyllästyn siihen, että joo, että semmoista. Joskus mä muistan, kun lihaperunassa on sen laatikko, joo, mä syön taas tässä lattialla mukavasti, joo. Joskus ostin lihaperunasosen laatikonkin ja joskus nuorempana niin ei ollut sitä aikaisemmin maistanut, niin sitä sitten tuli niinku suurin piirtein syötyä sen niinku joka viikko varmaan pari kolme kertaakin viikossa, että uusia kulinaarisia makuelämyksiä. No joo. Mitä mä nyt tässä taas nyt selitän, mutta helvetin hyvää. Juu. Tosissaan viimeinen pääsiäispäivä. 17. päivä ja kyllä pystytään muuten pikkasen sitten väsyttämään ne virtatsapiinit. Ei ne sillain niinku, kun sä otat illalla sen 30 milligramman sen tabletin siinä joskus 8:30-9:00 pintaa. Niin ei se silloin ala väsyttää. No, mutta jumalisti sitten seuraavana päivänä on sitten niin zombiolo, että ei. Se oli hyvää se, mikä se lihaperunapannu, ai mikä helvetti se nyt olikaan nimeltä. Joo. Joo, ja 24. päivä, niin meikäläisille tulee ikää 35 vuotta. Joo. Perkele, kun täällä aina tuulee. Tuohon mikrofoniin pitää jotkut helvetin filteritkin keksiä jotkut filterit tuohon mikrofonien päälle. Jotkut tarrat tai jotkut. Joo, 24. päivä tätä kuuta, jos elää niin pitkälle, niin tulee se 35 vuotta topatsilla täyteen ja sen sellaista. Kokeilin tuohon Niilon faninumeroonkin soittaa. Tai ei. Pari kertaa mä siihen kokeilin soittaa, mutta se hälytti loppuun asti ja niin poispäin. Lähetin mä sille viestinkin, että olisi mukava miitata ja tollasta, että jotain videokuvaa saisi henkilöstä, mutta kun ei sitä saa vaan kiinni. Ei saa kiinni jo. Eikä tuolla jaksa tuolla niin kämpilläkään hengästyy heti, kun ei ole kävellyt niin kuin parin päivää oikein mihinkään.
olin tuossa Kangasalla, oli porukoilla, niin olin tuon torstain. Ei kun siis perjantain ja lauantain, joo. Joo. Eilen sitten tulin tänne taas tänne Lempäälään. Että mä en osaa kauppaa, mä ostan. Mä ajattelin, että kyllä mä ostan kokista, että katkoon sitten pumppu vaikka kuin paljon. Että ei tästä väsymyksestä. Tää väsymys on niin ihan perkeleen muista. Ja huomenna niin 10 jälkeen heti aamupäivästä on toi salikin. Niin. Joo. Katsoo nyt miten sitten jaksaa. Siellä salilla sitten. En tiedä. Ai ai. Ja se mirtatsapin, niin se masennuslääkitys on se kummallinen. Joo. Huhhuh. Tätä mä teen tämän pienen kiertoreitin noin perinteisesti. Tätä toista kautta tulee vähän enemmän. Tätä raitista ilmaa tässä käveltyä. Ette aina tuolta noin suippase sitä lyhkästä reittiä. Ei tää nyt kierrä tonne kauppaan kun pari sataa metriä. Jos sitäkään. Mutta kuitenkin. Jees. Täällä suunnilla ollaan taas. Täällä suunnilla ollaan taas, joo. Skootteriin on rengas, joo mä oon sen. Se on hommattu jo, mutta tupelessin ei viitti itse mennä vaihtelee sitä, jos vanteeseen tulee pienikin jälki, niin se on siinä sitten. Ei kai tässä sen kummosempia päivityksiä. Mä varmaan tossa illalla kattelen muitten noita YouTube-videoita. Niitäkin välillä tässä. Jees. Kyllä. Sitten torstaina tonne Hakkarin sinne liikuntasalille sitten. En tiedä, onko sählyä vai mitä on taas sitten tiedossa. Mutta joo. Näihin kuviin ja näihin tunnelmoihin. Ei kummanemmat tostossa. Eihän siellä nyt K-Marketissa oikein mitään. No. Siis niin kuin yleensäkin. Tää oli 529. Ostin nyt sen, mutta tein nyt sitten. Perkele, jos väsyttää niin helvetissä. Huomenna sitten tässä Meksikan pataja. Onhan tuolla nyt sitten. Niin. Mitä kuuluukin olla illaksi. Taas. No niin, no näitä taas. Epäilisin. Näitä. Joo. Näitä tänne tulee siis näitä tulee niinku päivittäin. Näytä lisää. Käsikittärisee. Näitä tulee siis ihan perkeleesti, tulee joka päivä näitä tai feikkiprofiilikaveripyyntöjä. Tää on ihan saatanasti. Mä en jaksa. Varmaan tulee niinku, tuleisko joku, en tiedä. No ainakin niin joku 3-4 vuorokaudessa. En tiedä, mä en jaksanut edes niitä ohitella. Mä vaan annan niitten olla, joo. Mutta joo, semmonen noin kun mäkin on alkanut sillä lailla nyt noita YouTube-videoita, mitä on tullut kuvattua, niin tossa nyt on puoliteranen, niin 500 gigatavun niin ulkoinen kovo, niin alkoi olemaan toi
data-asema alkoi olemaan niin tyhjillä, nyt se on 100 gigaa vapaana, niin se oli alle 20 gigaa, niin tänne sitten niin laitan niitä, näitä YouTube-videoita, niin kerään näitä tänne, näitä sitten, mitä on tullut julkaistu. Osa näistä nyt ei ole varmaan niin edes julkaistukaan, mutta niitä alkaa olemaan aika paljon, niin sitten tonne noin ulkoiselle kovalevylle, niin kädet tärisee, perkele, jumalauta, kun tupakkaa poltti. Tiettikö tuo Mirtatsapiinikin jotenkin sillä, että niitä on näitä videoita, joo. Nämä kaikki on noita just YouTubeen, niin YouTube-videoita, mitä on tullut kuvattua. Eikä tässä edes todellakaan olisi vielä kaikkikaan, mutta joo. Mutta toi masennus, niin kuitenkin, niin se on sikäli, että se on mulla pahentunut, kun mä oon ton Mirtatsapiinin ottanut, että se on nytten pahentunut tossa. En tiedä sitten, että onko siinä nyt tarkoitus sitten joku, se on joku serotoniinin takaisinoton nestejä vai miksikä sitä nyt kutsutaan, mutta anyway, olkoon nyt mikä on, mutta pakko se on otettava. Mä tuossa puolysin pintaan sen sitten nappasin. Tämmönen video nyt tältä maanantailta. Onneksi on tää pääsiäinen sitten kuitattu ohi. Mä aina masentaa muutenkin nää tämmöiset masentaa nää tämmöiset juhlapyhät sun muut, niin ja sitten kun se on sitten jumalista tuo masennuslääke, kun huomenna niin aamupäivä 10:00 salille, niin voi, se ei varmaan rauta oikein sitten meikäläisillä liiku. No, sen näkee huomenna, mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Jees, se on morjens.